Riittääkö? Näkyykö mun naama tässä? Näkyy. Sam Zerlik. Turku tuomiopäivä 2025. Karsintalaji 3. Kuinka paljon tästä oli tarkkaan? 6 minuuttia. 6 minuuttia. Samilla 308. Jep. Sam näyttää paremmalle. Miten laskelisi? Joo. Älä sitten ottaa tuon penkin päälle, kun teet. Tää ei oo periaatteessa noudattu, jos käsipainot pitää pysyä teipin etupuolella. Joo niin. Ei oteta riskejä. Se on niin. Tää tuntuu. Vaikea kurjaa. Valmiina. No niin. Osa. 10 sekkaa. Valmiina. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jep! Tuosta vain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jep! Haluaa. Menee! 1, 2, Pidä nopeana. 3, 4, 5, 6, Pidä vaan. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, No joo. 25. Yes! Sitten se paljon. Etua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Hyvin menee. 7, Näin on 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 tehtynä. 20, 21, 22, 23, 24, 25, yes! Äijää! Vittu! Helveteillä. Mistä tää on? Oliko olo? Se oli hyvä. Mitä on hyvä pyrkii? Haluatteko kuulla disclaimeri? No. Saattaa olla yksi juttu. Mun mielestä urheilija pitää lähteä käsipainojen takaa. Ja mun mielestä sä lähdit tästä. Katsotaan, ei lähti. Mun mielestä sä lähdit tosta. Katsotaan. No sittenhän uudestaan. Niin ja sitten siitä tulee joku. Sittenhän uudestaan vähän kovempaa. Se oli disclaimer.